Montreal Canadiens on NHL-historian menestynein seura. Stanley Cuppeja on yhteensä 24 kappaletta, mutta viimeinen Stanley Cup-voitto on vuodelta 1993. Montrealissa on tämän jälkeen pelannut vain muutamia tähtipelaajia, ja viime vuosina playoff-paikatkin on ollut kaukana. Joukkueessa on kuitenkin tällä hetkellä hyviä nuoria pelaajia ja Patrick Laine. Tämä on siis täydellinen joukkue GM Ekille astua uuden joukkueen saappaisiin. Torontolle saatiin Stanley Cup, mutta miten käy Montrealille? Sitten mennään, Montreal-fanit, toivottakaa mut tervetulleeksi. Minä olen teidän uusi General Manager. Ilo olla täällä. Ihan alkuun käydään läpi tämän joukkueen sopimustilanne, miltä tää Montrealis näyttää. No Montrealis on siis tosi hyvä nuori runko. Suzuki, Caulfield, ihan tulevia staroi, jolla vielä aika vähän ikää mittaris. Hudson noussut ihan tällä kaudella NR-eliittiin. Ja kaikki nämä pelaajat on kiinnitetty. Slavkovskilla on vaikka kuinka pitkä soppari, 7,6 milliä, aika hyvä diili. Caulfieldille Suzukilla aika sama, vajaa 8 milliä kaudessa ja pitkään. 2030 asti Suzukille ja vielä pidempään Caulfieldille. Eli joukkueen runko ja sydän on ehdottomasti näissä nuorissa pelaajissa. Mutta sitten, täällä on muitakin mielenkiintoisia. Patrick Laine. Iso syy, miksi mä halusin ottaa Montrealille, on se, että mä haluan myös herättää Patrick Laineen uran takas henkiin sinne starapotentiaaliin, mistä jätkä oli silloin, kun se varattiin kakkosena sinne Winnipegkiin. Winnipegissä pari eka kautta NRissä ihan uskomatonta meininkiä, ja sit viime aikoina on pikkasen ollut ehkä heikompaa, mut nyt Montrealis uuteen starttiin. Laineella on vielä 2 vuotta sopparin jäljellä, 8,7 milliä, 85 overall. Mä annan Laineelle iso rooli ensi kaudella, mä yritän nostaa sen takas. Ehkä lähemmäs 90, jos se pelasi tyhkikauden. Se olisi kyllä mahdollista vielä tässä 26 ikävuoden iässä. Mike Matheson on kans huikea NHL-tason pakki tällä hetkellä. Ei ehkä ihan sovi tähän nuoreen runkoon, mutta katsotaan sitä myöhemmin. Guhledak, ihan hyviä nuoria pelaajia, en tiedä onko tulevaisuutta. Mutta sitten, kaikissa joukkueissa on myös ongelmia. Gallagher! Sopimus on aivan järkyttävä. 6,5 miljoonaa. Me varmaan tullaan olleen lukossa Brendan Gallagherin soppariin 3 vuotta. Tuskin kukaan haluaa tätä pelaajaa ottaa itselleen. Sillä on modified no trade clause, eli muutamaan... Joo, et sen voi treidaa kyllä joka joukkueeseen, paitsi sen haluttuun 6 jengiin, mihin se ei halua mennä. Ehkä Gallagherista olisi nyt niinku aika luopua. Sama Josh Anderson, 82 overall, 30-vuotias ja 5,5 milliä sopparis jäljellä vielä 3 vuotta. Aivan järkyttäviä diilejä Montreal. Kuka siellä on ollut GM? Tää on niin pielessä kuin olla ja voi. Mut joo, katsotaan nyt vielä organisaatio ja meidän potentiaalisimmat pelaajat. David Reinbacher. Reinbacher tulee olemaan iso osa tämän jengin tulevaisuutta. Eliittipotentiaali. 2023 draftissa meni 5. Ehdottomasti halutaan Reinbackeria kehittää nyt tässä seuraavina kausina. Ja sitten meillä on tosi paljon tämmösiä top 6 potentiaalihyökkäjiä, top 4 potentiaalia. Oliver Kapanen top 9 hyökkääjä. Aatos Koivu on suomalaisia. Kyllä Koivu pitää jossain vaiheessa saada NHL-rosteriin isonsa jäljellä. Ja maalissa ei ole ketään. Anteeksi, tässä on vielä pääkokoonpano. On täällä Montebolt ja Gary Price, jolla ei ole onneksi sitä diiliä tässä pelissä, mikä silloin Irlis. Mut joo, nyt mä kerron teille mun suunnitelman, miten mä lähden tähän ensimmäiseen kauteen. Siis tällä joukkueella hän rehellisesti ei voi päästä pudotuspeleihin, ei voi pärjätä, mutta nuoria hyviä on paljon. Joten mä treidaan kaikki nämä vanhat pierut pois tästä jengistä, tai ainakin ne kaikki, mitkä mä voin. Ja mä otan kaikki mun nuoret pelaajat, jos on potentiaalia, mahdollisimman moni tänne NHL-rosteriin. Ja tää kaus yritetään hävitä mahdollisimman paljon pelejä, että me saadaan mahdollisimman hyviä varausvuoroja just ensi kaudella. Mike Mathesonkin myynnissä. Kaikki nämä vanhat pelaajat on myynnissä. Ja mä nimenomaan haluan nuoria pelaajia takaisin. Ja ykköstavoite tällä hetkellä on maalivahti. Täällä on nuori hyviä hyökkäjiä, nuori hyviä pakkeja. Nuorta hyvää veskaria ei ole. Dopeshan on semmonen oikeassa elämässä, mutta tässä pelissä sillä on vaan varaveskaripotentiaali. Joten me tarvitaan kans hyvä ykkösveskari, nuori ykkösveskari Montrealiin. Mut siinä on suunnitelma. Tässä on vielä meidän joukkojen vaihtoarvot, niin näette millä pelaajalla on eniten vaihtoarvoa. Mutta siis meillä on tälle vuodelle 2 ykköskierroksen varausvuoroa, 2 kakkoskierroksen varausvuoroa, paljon 3, 4, kaikkia on. Joten tämänkin takia olisi nyt tosi iso vielä 1 kaus, hävitä mahdollisimman pelejä, tänkkää,
saada kärkipikit ensi vuoden draftiin ja sit ensi vuodesta lähteä rakentaa sitä voittavaa kokoonpanoa. Mennään pelaajahakuun heti. Tätä mä en käyttänyt Toronton GM:nä, mutta etsitään meille ykkösmaalivahti, joka olisi nuori. Sen ei heti tarvii olla mikään 85 plus overall, mutta kunhan olisi potentiaalinen kassari niinku 2-3 vuoden päästä ehkä. Ja täällä on heti Wallstedt. Wallstedt olisi kyllä todella iso. Minnesotassa on vielä Gustafsson ykkösenä. Se on 2 ruotsalaista hyvää veskaria. Ehkä Wallstedtillä ei ole tilaa. Askarov, Wolf, Levi, George. Siinä oli kaikki eliittipotentiaalin veskarit. Spencer Knight voisi olla hyvä. Se on vähän vanhempi, 23. Kyllä tää Wallstedt on semmonen jätkä, jonka mä haluaisin homma. 21-vuotias, iso potentiaali. Mut samaan aikaan kun mä keksin Wallstedtille tradeä, niin nää haluaa vaikka kuinka monta meidän pelaajaa. Täydellistä. Niin. Mä kerron teille, miksi mä en tehnyt laajennusdraftia. Laajennusdraftihan voitti meidän äänestyksen Toronton GM:n lopussa seuraavaan franchise-modeen, minkä mä olisin tehnyt. Mut mä tein testiversion laajennusdraftia ja rehellisesti se on ihan liian helppo. Sä voit saada voittavan kokoonpanon heti laajennusdraftin jälkeen. Mä halusin enemmän haastetta nyt tähän franchiseen. Ja mulle siinä on kans enemmän fiilistä, että mä pelaan oikeilla NHL-joukkoilla, oikein NHL-joukkojen GM:nä, enkä tee omaa. Ja tää ei meinaa sitä, että mä en joskus tuu tekemään. Tullaan ehdottomasti jossain vaiheessa tekemään oma jengi NHL lisäjoukkueeksi, mutta mä en halua tästä nyt. Tässä on mun ensimmäinen tarjous Minnesotalle. Mike Matheson, ja mä otan puolet sen palkasta. Silloin 2 vuotta jäljellä 4,8 milliä. Mä otan sit puolet 2,4. Ei oo mulle mitään merkitystä tässä tilanteessa. Mä annan vielä 3. kerroksen pikin tohon ekstrana, koska Minnesota haluu sen. Ja sit tää Hughes on ihan jämäveskari vaan, koska Minnesota tarvii veskarin takaisin. Ja takas tulee Wallstedt, 82 overall, 21-vuotias ja potentiaali on eliitti. Eli tästä tulee olemaan meidän tuleva ykköskassari. 2. kerroksen varaus ensi vuodelta. Mä haluan nimenomaan ensi vuodelle näitä varauksia. Ja täältä löytyi tosi iso Rasmus Kumpulainen, josta Minnestä haluu luopua. Potentiaali top 6 hyökkääjä, 19-vuotias, iso sentteri ja musta tuntuu, että me tarvitaan nimenomaan senttereitä Montrealiin. Merrillä on täällä ihan palkkakattosyistä. Ehkä pikkasen enemmän Minnesotalla vaihtoarvoa noissa mittareissa, mutta mennään ehdottaa, katsotaan mitä sanotaan. Vaihto on hylätty. Rehellisesti Minnesota ei ole kovin halukas antamaan pyytämääsi, mutta asioista voidaan vielä neuvotella. Ehkä mä nyt lähden otan pois nämä trade pickit, niin nyt voisi olla pikkasen tasaisempi. Mike Matheson on kyllä aika iso assetti, mutta mä katsoin, että Matheson ja Wallstedtin vaihtoarvot oli aika samaan. Matheson oli pikkasen enemmän. Mutta mä saan tässä mukana Kumpulaisen, joka on huikea prospekti, niin menisikö läpi? Ja menehän se! Olen iloinen voidessani Minnesota Wild-organisaation edustajana hyväksyä ehdotuksesi. Mitä mieltä äijät? Ensimmäinen trade saatiin ykköskassari. Mun mielestä Kumpulaisen saaminen ja ehdottomasti Wallstedtin saaminen oli todellakin ton tradein arvosta. Yksi nätti juttu muuten, kun tehtiin uusi GM-mode. Tässä on aidot head coachit NRissä. Eli Martin St. Louis, ihan A-tason valmentaja, on Montrealin coach. Tää lisää paljon enemmän fiilistä tähän, että tässä on oikeat coachit. Nää siis tuli kesken tää NR25, mutta näitä ei ollut päivitetty vielä tähän peliin ennen kuin mä aloitin sen Toronton GM, niin sen takia Toronton GM-modessa ei ollut näitä aitoja coachit. Lähdetään etsiä lisää kauppoja. Ihan ekat jätkät, josta mä haluan luopua, on joku Gallagher. En usko, että kukaan tarjoaa Gallagherista mitään, mutta jos olin väärässä. Siis tää on semmonen juttu, mistä tää peli on aika epärealistinen, että kun Gallagher on IRL:ssä tällä sopparilla, niin eihän sitä kukaan haluaisi omaan joukkueeseensa. Et mun pitäisi ite maksaa jotain vaihtovuoroja tai prospekteja tai mitä vaan, että joku ottaisi Gallagherin sopimuksen. Mä saan täältä 3. ja 6. kierroksen varauksen oikeesti, että mä saan tän sopparin, johon Columbus ihan jätettä vielä. Onks tän vuoden? Kuka ei tarjoa tämän vuoden? No ensi vuoden. No tää on hyvä. Mä otan Gallagherilta 3. ja 6. ensi vuodelta. Ja mä oletan nyt, että kun mä pääsin Gallagherista luopuun, niin mulla on ihan sama sit Josh Andersonin kanssa. Joo, täälläkin on 3 diiliä. Okei, no sieltä ei... 7 pakki. Ja tää on suomalainen. Väisänen. Otetaan Väisänen jengi. En edes tiedä minkä tasoinen jätkä, mutta mä saan luovuttua Andersonin sopparista, niin se on kaikki kaikessa. Muuten, mä en näyttänyt teille näitä franchise-moden asetuksia, mutta kaikki on ihan samat kuin Torontossa. Mahdollisimman vaikealla kaikki tasot, trade-tasot mahdollisimman vaikeena, pelin taso mahdollisimman vaikea. Ja sit yksi juttu, mikä tehdään tähän franchiseen. Loukkaantumiset ei oo päällä runkosarjassa. Se vie ihan liikaa aikaa multa. Joka pelin jälkeen katsoo loukkaantuneet pelaajista, laittaa kokoonpanot uusiksi AHL ja NHL. Joten tässä franchise-modessa loukit pois päältä runkosarjassa ja playoffeihin päälle. Ja sitten kaikki tämmöiset Evansit, 28-vuotias, ihan hyvä diili kyllä 83 overall, mutta mä haluan nimenomaan hävitäkin tällä kaudella, joten me ei tehdä jollain Evansilla yhtään mitään. Katsotaan
No Evansista saisi jo 3. ja 4. kierroksen pikin. Tai oikeesti me saadaan vaan jengi täyteen näitä varausvuoroja. Tai sitten täällä tarjotaan prospekteikin joissain jengeissä. Dallas tarjoaa jopa 2. kierroksen varausta Evansista. Katsotaan, Jääger vaikutti parhaalta prospektilta, mikä oli saatavilla. 70 overall, 19-vuotias, top 6 potentiaalilla. Evanssiin. Otetaan tosta noin. Ja lisää prospekteja omaan jengiin. Luovutaan näistä saakeliin vanhoista tukoista. Katsotaan, onko meillä mitään isoja palkkoja jäljellä. Vorakki, 4,4 milliä vuosi. Se vaan auttaa meitä voittaa pelejä jämäkentissä. Ehdottomasti tää on semmonen pelaaja, josta pitää pystyä luopumaan. Ei joku 2 kauppaa ihan johonkin jätteisiin molemmat. Alin 6 hyökkäjän potentiaaleja, mut ei oo mitään väliä. Mä luovun Vorakista ja tosta sen diilistä vaikka ihan ilmaiseksikin. Mä sanoisin, että pari viimeistä, mistä me voidaan luopua, on Carrier ja Savard. Carrier 3 vuotta jäljellä 4 miljoonan palkkahitillä. Joten Carrier on semmonen mistä 100% luovutaan, ja Savard sama. Vanhoi pelaajia isoilla diileillä. Hei, mä unohdin vielä. Monteboltista pitää päästä eroon, koska Wallstead ehdottomasti ykkösveskari. Monteboltilla voisi jotain vaihtoarvoa ollakin 3 vuotta. Diilis jäljellä 3 millin cap hitillä. Katsotaan mitä Monteboltista sai jopa 2 kolmoskierroksen varausta. Ei täällä muut tarjota. Mut Columbukset 2 kolmoskierroksen varausta. Ihan täydellisesti on. Montebolt vaan pois tosta Wallsteadin tieltä. Ja siinä on mun ensimmäiset movit Montrealissa. Tultiin isolla ryminällä sisään ovesta. Heti kaikki vaan roskakori oikeesti. Me katsottiin nuoria pelaajia. Me oltiin sillä, että te jäätte tänne. Ja kaikki vanhukset veke. Oikeesti me halutaan hävitä. Tässä on kentät, millä lähdetään ensimmäisen kauteen. Ja mä laitoin Laineen ykköskenttään Caufieldin sijaksi. Koska Suzuki, Slavkovski ja Laine tai Caulfield saa +5 ykköskentässä. Mutta mun tavoite on saada Laine nyt takas sinne 90 overalliin, takas NHL Staraksi. Mä haluun, että se saa +5 tossa ykköskentässä. Saa mahdollisimman paljon tehoja. Caulfield nyt pärjää tässä. Mä luulen, että se pelaa hyvän kauden tässä kakkoseskin. Doug ja Nuhukin rinnalla, mutta mulla ei ole sama fiilistä Laineesta. Laine nimenomaan tarvii Suzuki ja Slavkovskin. Rinnalle niin mennään tällä. 3. kenttä on juniorikenttä, Heineman 22, Oliver Kapanen 21, Roy 21. Ei missään nimessä olisi NHL-joukkojen 3. kenttä, mutta me halutaan hävitä tällä kaudella. 4. kenttä on tämmönen kokemuskenttä, Armia, Boulet ja Pinardi. Tulee vaan fillaa 4. kentän tarvitsemat jääajat. Ja puolustus! Come on! Häviöitä on tulossa! Ykköskenttä Lane Hudson ja Mike Lokes. Mike Lokes on top 6 potentiaalinen pakki, mutta 78 overall jo 21-vuotiaana. Iso kokonenkin vielä. Toivottavasti kehittyy. Google, Reinbacker, kakkospari. Mä nostin Reinbackerinkin vaan NHL-rosterin nöyrästi. Saadaan sitä kokemusta meidän yhdelle timanttiprospektille ja toivottavasti se nousee tämän kauden aikana. Mua vähän huolettaa tässä jengissä se, että näillä mun staroilla, Hudsoneilla, kumppaneilla, jos jengi ei suorita, jos ne pelaa itse huonoja kausia, niin voi mennä motivaatio ja menettää overalli. Et pitää toivoa, että tää nyt ei mene siihen. Ja tosiaan Wallstead on maalissa. Carey Price tulee kakkosveskariksi. AHL:ssä mä annan mahdollisimman paljon nuorille pelaajille vaan roolia täällä näin. Tässä on nää AHL-kentät, jos jotain kiinnostaa. Mut joo. Eiköhän mennä kauteen sitten. Mä annan vielä ennen pelejä mun kaikille tärkeimmille pelaajille kauden tavoitteet. Te ootte kertonut mulle kommenteissa viime GM-modessa, että nämä pelaajat kehittyy nopeammin, jos annat näille tavoitteita ja jos ne saa ne suoritettua. Mä en näytä teille näitä tavoitteita, mitä mä annan näille pelaajille. Nyt erikseen tässä menee sen verran aikaa, mutta mä voin näyttää tästä Laineen nopeasti esimerkkinä. Eli Laineelle mä luon tilastohaasteen maaleista. Joo, just täydellistä. Laineelle 40 maalia ensi kaudella. Ja sit jos se saatu suoritettua, niin sillä esim. Veto kehittyy tai se saa moraaliboostia ja kaikkea tämmöstä ja sit se overall voi nousta. Tässä on tavoitteita, mitä mä laitoin pelaajille tälle kaudelle. Mä laitoin Slavkovskille nopean vedon X-Factor haasteen. Mä ajattelin, että se saisi tommosen extra vetokyvyn, mut nopea veto meinas aloituksia eikä laukauksia. Ei oo mitään ihmettä. Sitten lyödään kausikäyntiä. Kuka muu vastassa kuin mun edellinen joukkue, Toronto Maple Leafs. Joo, nyt ollaan hypätty 3 vuotta taas taaksepäin GM-modessa, mutta jossain toisessa universissa mä olin Toronto GM ja voitin sen Stanley Cupin. Mennään kattoo nyt. Hei, jätkät, mä haluan hävitä. Hävitkää, boys. Yes, 4-1, upeeta. Niin paljon hävitään kuin mahdollista. Niin saadaan hyviä draft-pikkejä. Ja toivotaan samalle, että mun nuoret pelaajat pelaa hyvin, niin ne nousis overallissa. Mä tulin Lehtereelle katsoa nyt, että jengi pelaa niin kuin mä haluun. No niin hei, vastustajalle kiekko. Halutaan menetyksiä. On hyvä. Hyvä, just tohon ekaan blokkiin, on kaunista. Kiva olla, kato,
uuden joukkueen täällä Sweetissä. Mitä Martin, hei? Mitä me sovittiin, Martin? Ei maali, ei voittoakaan tällä kaudella. Ei voittoakaan. Maaleja voidaan tehdä. Laineille varsinkin se 40 kaappia, mutta ei voittoakaan tällä kaudella. Pitää muuten toivoa, että Wallstead ei menetä motivaatiotaan, kun kaverin voittoprosentti tulee tällä kaudella pikkasen huonompi. Hyväs myllys ollaan Matthews, on nättiä. Otetaan Lainekin siellä. Toivottavasti Laineella kestää motivaatio, koska... Oliks Laineella varakapteenin merkki? Ei oo totta. Mä odotin katsoa mun kapteenista muuta. Se katsotaan tän pelin jälkeen. Ei, Laine ei oo kapteeni aineesta vielä. Pitää eka nyt näyttää kentällä mihin sit on. Laine heitti sen vanhan joukkojen Columbuksenkin ihan bussi alla. Hieno äijä. Tää on hyvä. Morgan Riley. Tätä... Oi. Tää tulee olemaan vähän erilainen kausi, mutta mennään tosiaan tää ykköskausi nyt tässä jaksossa läpi. Niin... Päästään sitten heti kakkoskaudessa. Voiton maku. Mikä tää nyt oli olevinaan nuuhukki, hei? Ei me tätä tarvita. Hei, saatte tehdä maaleja, kunhan me hävitä. Se on kaikki kaikessa. Hienoa. GM on tyytyväinen uuden joukkueen suoritukseen ensimmäisessä ottelussa. Oli just semmoista häviämisen kulttuuria, mitä lähettiinkin hakemaan. Hyvä jätkät! Eli nyt sit vaan irtokiekko omaa maali eteen ja jatkuvasti aktiivisia kiekosta luopumisia. No niin, mennään. Se on menoa nyt. Mutta ei mitään. Simuloidaan tää eka kuukausi tästä ja toivotaan, että joukkue häviää niin paljon kuin mahdollista. Ja me voitettiin Boston heti, hei! Toinen voitto! 4-2 rekordilla on aloitettu. Ei tää näin pitänyt mennä. Ei mun piti muuttaa se joukkojen kapteenista. Suzuki kapteeni, joo, se on hyvä. Laine-vara ja Kuhle-vara. Ei, nyt poistetaan nyt Miten Patrick Laineella on varakapteeni? Kyllä me annetaan Jollelle A. Se on ehdoton liideri tuolla pukuhuoneessa. Ei täällä oo ketään muuta. Voinko mä antaa Pricelle varakapun? En. Mennään sillä Kuhlella sitten, se on ihan ok. Ja Laineen asenne on huonontunut siitä, että hänellä on tullut menetetty varakapu. Hei, nyt Laine oikeesti. Oikein mä tommoista tykkään, kun tommoset jätkät hyvä, kun en tiennyt edes kuka on, että ja sitten tulee jotain selittää siihen. Nyt tulee, joo, just näin. 5 ottelun häviöputki. Ja 4 ja 7 rekordi. 6 ja 8 rekordilla eka kuukausi. Tää on ihan hyvä. Mennään suoraan tuohon tammikuun alkuun. Toivotaan, että tää sama pitää. Voidaan siinä vaiheessa katsoa vähän sarjataulukkoa sitten ja pelaajien tilastoa, joten skipataan suoraan siihen. Mitä tää on tap? 1, 2, 3, 4, 5. Me ollaan voitettu 6 peliput 13-9. Anteeksi. Mitä tää on tap? 14-11. Mä oon tullut tahalleen häviä tänne, meillä on 17 ja 1. Tää on parempi kuin Toronton runkosarja oli ikinä. Hei, nyt on pakko laittaa simulointi seis. Nyt 20 voittoa, 13 häviöä, 1 jatkoaika. Me ollaan meidän divarin kolmantena. Melkein kaikki on plus miinus plussalla. Suzuki yli piste per peli, Caulfield kakkoskentäs. Laine on joku syöttökone yhtäkkiä, se kyllä häkkeitee. Rainbackerkin 13 pistet plus 2. Kaveri on 74 overall, nyt noussut 75. Ja Wallstead maalis 91 torjuntaprosentilla, 18 voittoa 10 mat. Onks tässä niinku tuleva eliittiveska vaan? Mailokskin noussut 79. Mut hei, nuoret jätkät, meillä on tosi energinen joukkue. NR-runkosarjassa on paljon pelejä, tiiäksä. Meillä ei samalla lailla ukoilla jalka paina. Meidän jengin keskikäy 22 vuotta. Joo, no ei mitään. Jos te haluatte jatkaa näin, niin jatketaan. Mun on pakko mennä katsoa nyt Florida Panthersia vastaan. Hallitsevaan Stanley Cup -mestariin vastaan tai seuraava matsi. Et jos me niinku oikeesti nääkin pelit voitetaan meidän divisioona vihollisia vastaan, Laine tehnyt häkin, niin on tää nyt ihan uskomatonta. Tatsuk, joo. Floridan lisäpönttö. Ei siis. Jätkät. 7-4. Nyt ajat Floridalle vielä 3 maalia tässä kolmanteen loppuun. Pitää nyt antaa, hei. Hei, pois edestä nyt, pois edestä. Ei, ja siellä on Struble. Joku ihme Struble blogilla oikeesti. Väärä suunta, hei. No niin, kiekko vihulle. Kiekko vihulle nyt. Kiekko vihulle. Me ollaan hallitsevalle Stanley Cup -mestarille tehty 7 maalia. Dan Bice kattoo ihan ihmeessä, että mikä tää Montreal on. Ja Laine tekee hommiikin omissa. Milloin sä oot viimeksi nähnyt Patrick Laineen oma maalin takaa? On tää aika epäreellistä. Kato nyt Laine, mitä sä teet täällä? Heittää rumpuu! Vitsi mikä joukkue pelaa. Ja mitä menee taklaa päätyy? Ei tämmöstä Patrick Lainetta ollut ikinä. No se on ollut, mä laitoin sille 40 maalia tavoitteeksi ja jengi pärjää ja kato Patrick Laine takakarvaavi. Ihan uskomatonta. Me voitettiin Florida 7-4. Ei tän näin pitänyt mennä. No nyt tuli pari häviöä putkea, mutta meillä on jo 24 voittoa ja 18 häviöä. Siis oikeastaan kausi on lähtenyt niin hyvin käyntiin, että
musta tällä hetkellä tuntuu, että pitääkö mun nyt vaihtaa tää suunnitelma, mikä mulla oli tähän niinku kauteen. Mä luulen, että tässä on käynyt tuuri nyt alkukaudesta. Mutta mä simuloin trade deadlineille, ja jos trade deadlineilla näyttää oikeasti siltä, että tää jengi suorittaa, niin mä voin katsoa tälle joukkueelle jotain niinku mahdollisia parannuksia. 6 peliä trade deadlineille. Me ollaan meidän divisioonassa 3. edelleen. Tää tulee tosi ratkaisevia pelejä tämän kauden kannalta. 8-2 häviö. Et mennäänkö me nyt sinne häviösuuntaan vai oikeasti voitetaanko me vieläkin? Nyt tuli 2 häviöä peräkkäin. San Jose, liiga huono jengi, hävittiin 7-0. Voi, Edmonton tosta vielä. Edmonton varmaan ihan NHL:n parhaita joukkueita, 8-0 turpaa. Noniin, käydään tilanne läpi ennen trade deadline. Mulla on meidän divaris 6. varmasti playoff-paikasta 5 pistettä. Ei oo ihan kauheasti kuitenkaan, Bostonilla 2 peliä enemmän. Ja wildcard-paikasta me ollaan pisteperässä. Laine 63 pistettä, yli piste per peli. Lainesta on tullut oikeasti syöttökone. Suzuki on nyt saanut jo sen syöttötavoitteen täyteen, minkä mä asentin sille 75 pistettä. Suzuki pelaa ihan älytön kautta, Slaukowski. Siis Dakilki on 49 pistettä. Hudson painaa -9. Wallstead 90,4 torjuntaprosenttia. Mitäs ihmettä taas nyt pitäisi tehdä sitten? Ei! Muutetaan laivan suunta. Laiva oli menossa tonne. Laiva kääntyy tänne. Noniin, ei mitään. Me laitettiin 3. kenttää vähän enemmän järkeä. Siis voiko olla, että tää joukkue on oikeasti pudotuspelijoukkue? Ei täällä oikeastaan pitäisi se olla mahdollista, mutta näköjään se on. Miinustakin satelee. Mä laitan vielä niin, että mä laitan Strublen 2 ja Reinbacherin 3. Laitetaan Segai vielä tonne Merrillin tilalle. Mitä luulette, jätkät? Päästäänkö playoffeihin? Nyt selvi. Ja trade deadline olisi vielä. Katsotaan ketä trade deadlineille saatavilla. Monturlian vanha, Kempe 28. Granlund 3-3. Joo, ei oo. Chichirin olis kyllä. Kiekollinen pakki. Soppari loppuu tähän kauteen. No mut Chichirin 26-vuotias, siinä olis meille hyvä pakki seuraaviksi kausiksi. Mut se ei oo kiinnostunut meidän joukkueesta. Se ei halua tulla tänne. Okei, no ei. Lähetään vaan viimeisestä vaihtopäivästä pois. Mut hei, näettekö? Calgary muuten vastasi. Calgary luvaa 25 voittoa tällä hetkellä. Meillä on Calgaryn ensimmäisen kierroksen varaus tälle vuodelle. Eli simuloidaan kaus loppuun, mutta katsotaan missä Calgarykin tulee olemaan. Vegas on antanut mono Bruce Cassidille. Aika kova movie Vegasiltakin. Se tulee olemaan siinä ja siinä ollaanko me playoffeissa. 35 voittoa, 28 häviöä, 5 jatkoaikahäviöä. Nyt tuli 2 häviöä putkea. St. Louis vastas. Tää olisi melkein pakko voittaa jo tässä vaiheessa. Sieltä 3-0 häviö. Ja eihän playoff-paikasta nyt ole enää tietoakaan. Me ollaan hävitty ihan liikaa matseja tässä vaiheessa. Kaikki on jo menetetty jo. Meillä on enemmän häviöitä kuin voittoja. Sitten kun mä laitoin rosterin semmoseen niinku iskuun, että mä ajattelin, että yritetään voittaa enemmän, niin sitten me ruvettiin häviämään enemmän. Tähän peli on aika vaikea päästä kiinni. Mut nyt, NHL-runkosarja on loppu. Simuloidaan tosta vielä noin pari vikaa päivää. Ja katsotaan nyt, monen sijaan me loppujen lopuksi oltiin. Katsotaan pelaaja yksittäisiä kausia vähän ja katsotaan missä mennään. Me oltiin, playoff-paikasta 93 pistettä. Siis 12 pistettä. Kyllä me nyt lopussa jonkun verran pudottiin, mut yllättävä. Olihan tää nyt ihan niinku ihan liian hyvä kausi. Meillä oli NRin 10 vähiten pisteitä, eli meillä on 10 parhaat chanssit ykköspikkiin. Ja todennäköisesti meillä tulee top 10 pikki. Eli tää oli ihan ok. Mut Calgary Flames 5. huonoin joukkue NHL runkosarjassa. Joten meillä tulee todennäköisesti olemaan 2 top 10 pikkiä tämän vuoden varaustilaisuuteen. Aivan loistavaa. Täytyy sanoa, että Laine onnistui siinä, mitä mä lähdin hakemaan. Että ei ehkä siinä roolissa, mitä mä ajattelin, mutta 77 pistettä, 82 peliä. Patrick Laine on back. Jostain syystä Lainelle ei silti häkki heilunut, niin kuin piti ykkösessä, mutta Suzuki 66 syöttöä, 96 pistettä, ihan jäätävä kausi Suzukilta. Slavkovski Caulfield, ihan hyvää settiä. Ja Caulfield on saanut lisää näitä kykyjä. Se oli kauden alussa 3, nyt sillä on jo 5, 89 overall. Voidaan katsoa, nämä moni näistä pelaajista varmaan noussut overalliin. Me nähdään sitten kesällä ja off-seasonilla enemmän, että kuka on noussut mihinkin. Reinbacher on jo 78. Tätä mä meinaan. Noniin. Hyvä. Näillä jätkillä oli just hyvä antaa roolia, peliaikaa, niin nämä kokonaisuudet nousee. Tässä on vielä kaikkien tilastoja, jos teitä kiinnostaa. Ja katsotaan, miten Wallstead pelasi. Kyllä aika hyvän kauden. 90 torjuntaprosenttia tämmöisen roskistulipallon takana, niin täytyy sanoa, että ihan ok. 3,5 PMK, eli laukauksiahan tuli meidän maalia kohti, siis ihan järkyttävä määrä. Vielä tähän jakson loppuun. Sivuloidaan playoffit loppuun, katsotaan kuka voitti. Tai kuka voittaa 2025 Stanley Cupin. Sitten käydään läpi kauden palkinnot. Katsotaan sitten vielä lopuksi, että mitkä varausvuorot me saadaan ensi vuoden draftiin. Stanley Cup-mestari on Dallas Stars. Ne voitti New York Rangersin 4. pelissä finaaleissa. Tässä on koko playoff-puu. Pakko katsoa tuolta. No niin, Toronto. Ei, Toronto hävisi Bostonille ekalla kierroksella. Toi on nyt vähän liikaa jo.
Katsotaan vielä runkosarjan pistepörssin, niin näette vähän tehoja. Siis Matthews on tehnyt 63 maalia, 140 pistettä. Kutserovilla 68 ihan järkyttäviä tehopisteitä ympäri NHL. Artros Matthews, Hart Matthews. Sydän lämpee. Muuten, vitsi mua ärsyttää, mulla ei Montreal-paita. Mä laitoin vaan punaista tonne taakse. Mä tarvitsen Montreal-paita, hemmet. McAvoy Norris, Lady Big Point, Celebrini on Calder, Conn Smythe Robertson, Henderson Vesna. Oho, yllättävä. Saako meidän pelaajat? Mitä? Ei tietenkään. Sitten simuloidaan varaustilaisuuteen. Ensi kaudesta tulee oikeesti tosi iso. Okei, nyt hei. Varausarvonnan tulokset. Kälkärin pikki pysy 5. Missä meidän oma pikki on? Meidän oma pikki on 11. Okei, eli meillä on 5. ja 11 pikki varaustilaisuuteen. Tää on loistavaa. Keskisen kykyjen etsijän sijoitukset. Eli miltä näyttää tämän vuoden tulokkaat? Mä en oo edes käynyt itse asiassa kattoo tätä listaa. Mä en tiedä, miten nämä menee NRissä. Kertokaa mulle kommenteissa. Siis jotkuthan näistä on aitoja prospekteja, mutta mun mielestä ei oo kaikki. Ei kai nää ole mitään oikeita pelaajia. En mä ainakaan niinku... Ei ainakaan, en tiedä näitä. Täällä on paljon pelaajia, mitä meillä on scoutattu ollenkaan. Tää on itse asiassa todella huono. Mitä meidän scoutit on? Scoutit ei oo tehnyt kyllä mitään hommia, mutta täällä on muutama pelaaja siis. Tyyttin, Santala, Myhr ja Mironov on varmoja eliittipelaajia. Ja meillä on top 5 pikki. Toivottavasti me saadaan joku näistä eliittipelaajista. Pitää toivoa parasta. Sitten jos me otetaan tuntematon, niin sitten me otetaan riski, että se ei ole eliittipotentiaalin pelaaja. Mikä tää? Ja Tyyttin on jalokivi. Mitä tää tarkoittaa? Vitsi, tää on mulle niin uutta. Teidän pitää auttaa mua kommenteissa, että miten tää franchise toimii näistä varaustilaisuuksista. On täällä oikeetkin prospekteja. On Misa, on Spenke, Eklund, TMS. Mut ei oo niin kuin, kaikki ei oo missään nimessä niin kuin aitoja. Ensi jakso alkaa sitten draftilla. Vielä lopettaneet pelaajat. Niklas Backstrom, Weber, Lusik on legendaarisia nimiä. Mitäs maalivahdit? Ja Carey Price laittaa hokkarit naulaa. Kiitos Käri. Bell Centeri kattoo ehdottomasti paita. On ollut paras Montrealin pelaaja. Sitten en tiedä. Patrick Roy. Siinä oli eka jakso Montreal Canadiensin GM-mode. Kertokaa kommenteissa, mitä tykkäsitte. Ja hei, muistakaa tilata myös kanava ja seuraava kerta.